Se porukka nyt tässä paikalla, mutta ne on. Vittu, tuutte aina tällä sopivan miehellä tänne. No tässä kohtaa joo, että... Pepe. Se sai vasta... No niin, joo, ori. Jaa. Älkis, siellä tulee valaistuja ihmisiä. Joo, kyllähän sieltä näköjään. Sillä onkin jo kaveri tuo puun takana odottamassa. Okay. Mä häyden puun.